Pakkaset saapuivat nyt sitten vihdoin tänne Suomeenkin ja ne aiheuttavat myös ongelmia, erityisesti atoopikoille ja niille, jotka kärsivät tämmöisestä talvi-ihosta eli ihon kiristymisestä ja näitä onkin 5% suomalaisista. Mistä atopia johtuu, ihotautilääkäri Liisa Karppinen? Atopia tulee kreikkalaisesta alkusanasta ja tämä atopia tarkoittaa poikkeavaa, vähän erilaista. Eli elimistöllä on vähän poikkeava taipumus reagoida. Atopia on joko kuivaihoisuutta tai sitten pahimmillaan saattaa olla hyvinkin hankalaa, kutisevaa, tulehtunutta ihottumaa. Atopia on myös pelkästään, jos on siitepölylle tai eläinpölylle allerginen, eli silloin oireilee vaan nuhana, silmien kutinana tai hengitystiaoireilla. Tai sitten ne voi mennä myös päällekkäin, että ihmisellä on molempia oireita. Ja tosiaan atooppinen iho voi olla hyvinkin lievä, eli lievää kuivuutta, joka ilmenee just esimerkiksi talvella. Tai sitten ääripäässä voi olla laaja-alaista, erittäin tulehtunutta, kutisevaa ja jopa sairaalahoitoa vaativaa ihottumaa. Ja oliko niin, että atopia oli perinnöllinen? Kyllä siihen liittyy selkeä perinnöllisyys, että tietystikään kaikki atopikkojen lapset eivät sairastu atopiaan, mutta suuri riski siihen on olemassa. No onko sitten tämmöinen kireä talvi-iho, onko se sama asia kuin lievä atopia, ja jos ei ole, niin mikä niiden ero on? No sitä ei välttämättä tarkkaan tiedetä, kuinka paljon näistä kireistä talviihoista on atopiaa. Varmaan menee vähän päällekkäin suomalaisen peruskuivan ihon kanssa ja lievän atopian kanssa. Atopiahan ei välttämättä aina heti oireillekaan, vaan sen voi laukaista sitten lapsuusien jälkeen vaikka aikuisella stressi, joka sitten osoittaa, että ihminen onkin atopikko, eikä pelkästään kuivaihoinen. Tosiaan pakkanen on täällä ja siihen pitäisi jotenkin varautua. Mitä voi atopikko tai kuivaihoinen tehdä, että olo olisi helpompi? No ihan ensimmäiseksi pukeutua lämpimästi ja mielellään käyttää näillä paljalla ihoalueilla, esimerkiksi käsissä, kasvoilla, sileäkuituisia tuotteita, eli villakin saattaa olla hyvin sileäkuitusta tai keinokuidut, koska karheat kuidut tietysti vielä ärsyttää ihoa enemmän. Jos ihoa rasvaa ennen ulosmenoa, niin se rasvaus kannattaa tehdä ainakin pari tuntia ennen ulosmenoa, ettei tämä voide jäädy ihon pintaan. Pakkasvoiteet voi nykytutkimuksen mukaan unohtaa. Ennen vanhaahan niitä läträttiin paksut kerrokset kasvoille. Nyt tutkimuksen mukaan niistä on ehkä ollut enemmän haittaa kuin hyötyä. Eli ne on peittänyt sen kylmätuntemuksen ja saattaa olla, että jotkut olivat ulkona pidempään kuin olisi ollut järkevää. Ja toisaalta niiden voiteiden suojavaikutus on jäänyt huonoksi. Jos näistä perusvoiteista ei sitten tunnu varsinaisesti olevan apua, tai ne tuntuvat jotenkin epämiellyttävältä esimerkiksi siinä levitysvaiheessa, niin onko jotakin muita vaihtoehtoja, joilla ihoaan voi sitten pakkaselta suojata, ihotautilääkäri Liisa Karppinen? Jos iho on kovin herkkä, saattaa olla, että ärtyy pienistäkin säilöntäainemääristä tai on jopa allergisoitunut jollekin, niin apteekista voi löytää niin sanotun steriilivoiteen, joka ei sisällä laisinkaan säilöntäaineita. Eli se on käsitelty ja pakattu niin, että se ei pilaannu. Marie Saaristo, sinulla on ollut atopia jo pidemmän aikaa, eli kerrotko, että milloin sinun oireesi alkoivat ja minkälaisia ne olivat? Ne alkoi jo lapsuudessa ja nyt pahimpana ne on ollut teini-iässä ja aikuisiässä. Ja oireet on ollut ihan klassisia atopian oireita, eli ihottumaa, kutinaa ja kuivuutta käsitaipeissa ja nyt kasvoissa. No millä tavalla atopia on sitten rajoittanut sun elämää? No joo, itse asiassa nyt tänä talvena mulla on alkanut ensimmäistä kertaa kasvoissa tämä atopia. Eli mulla oli niin paha atopia, että se tuli mun silmien ympäryksiin ja huulien ympäryksiin. Ja näin mä oon joutunut sitten jättämään työt väliin. Että mun on joutunut ihan sairaslomaa sen takia, koska on asiakaspalvelutyössä. Että se on rajoittanut siinä mielessä aika pahasti. Minkälaisia keinoja sä oot sitten käyttänyt sen atopian hallintaan? No ihan perusrasvaaminen, sen ihon kosteuttaminen ja sitten nämä steriilivoiteet on myös niin kuin nyt uusi juttu, minkä mä oon huomannut, että ne on tosi hyviä ja toimivia.
Onko sulla siis ollut niin, että näissä perusvoiteistakin jotkut on ne lisäaineet tai jotkut muut sit ärsyttänyt kuitenkin sitä ihoa vielä pidemmälle? Mä luulen, että se voi olla oikeasti just näin, että koska siis se on ihan erottuu ne steriilivoiteet sieltä, että ne niinku on ihan selkeästi parempia, koska mä oon kuitenkin vuosikausia käyttänyt noita perusrasvoja, niin tää on ihan uusi, mikä niinku tuntuu siltä, että se oikeasti auttaa.